No niin, hyvää päivää vaan kaikille ja tervetuloa tämänkin kertaisen jakson pariin. Joo, tässä jaksossa käsitellään aihetta diabetes. Vähän tällaiselle lapulle on taas kirjoitettu vähän, tai on kirjoittanut yleisiä asioita. Joo, aloitellaanpas. Elikkä diabetes mellitus on yleisnimi ryhmälle oireyhtymiä, jossa ilmenee korkea verensokeri, eli hyperglykemia. Diabetes mellitus sairauksia kutsutaan myös nimellä sokeritauti. Ihmisillä osa diabeteksista on pysyviä ainevaihdunta sairauksia, kuten ykkösdiabetes ja kakkostyypin diabetes. Suomessa diabeteksi eri muotoja potee noin 500 000 ihmistä. Näistä yleisin tyypin on kakkostiabetes, jota noin 75-80% kaikista diabetista potevista henkilöistä diabetikosta. Ykkösluokkadiabetes on toiseksi yleisin. Joo, siinä oli tämä lappunen. Itselläni on diabetes 2, tablettihoitoinen. Nyt on alkanut, pitäisi alkaa syömään vähän terveellisemmin ja tälleen. Mutta tuossa oli vähän diabetesta tietoa. Ensi viikolla tulee joku jakso, en tiedä vielä mikä, mutta morjens.